Seuraavaksi Sokko maistellaan Rudis kombucheja. Mun tehtävä on yhdistää kombucha-tölkki ja maku. Mitä ihmettä? Tässä on vähän niinku sitruunaa, mutta oliko täällä yhtäkään semmoista vaihtoehtoa? Eikö on? Mä menen lemon gingerille. Tää on hyvin hedelmäinen, mutta tässä on toi passion. Se on mun vieraampi hedelmä muutenkin, niin mä en sen takia tunnista sitä. Tässä tuli jälkimakuna kookos. Tää oli mun suosikki. Jos sitä en olisi tunnistanut, niin olisi ollut häpeä. Tää on niin raikas mandariininen, että vaikken jusun makua välttämättä tunnista, joten jäljelle pitäisi jäädä vadelma basilika, mutta katsotaan. Lukitsen vastauksen. Tarkistetaan vastaukset. Aika lähellä. No ei mennyt ihan nappiin, mutta meni niin kuin koulussa, että lähes täydellisesti. Olisi voinut mennä paremminkin, mutta kommentoi alle, millainen haaste tehdään seuraavaksi.